Kulmaan on toi pyhimpään eli Puukoppi täällä haasteltavana tähtipuolustaja Ville Hulkkonen. Ville, ensimmäinen harjoitusottelu nyt takana. Miltä maistui? Peli maistui kyllä. Helvetin hyvältä ja mun mielestä meillä oli hyvä peli alusta loppuun, vaikka vastustaja oli paremmin, mutta me saatiin tästä kyllä Ultralight-sarjaa hyvät evät. Olette siis menossa ette Ultralight-sarjaan, vaan ilta kevyeseen ilman Ultralightia. Ainakin lehtitietojen mukaan. En ole ihan varma, mihin mut on rekrytoitu mukaan. Mihin vai? Mut hyvältä tää tuntuu. Miltä tuntuu olla täällä Karjaan urheilupyötössä, eli Aktia Ishallenissa vääntämässä paikallista edustusjoukkuetta vastaan? Mun mielestä on hyvä jää ja Pukukoppi fasiliteetit on kunnossa. Mukava sunnuntaipäivä. Haluatko lähettää vielä terveisiä? Laitetaan kotiin päälle, vaikka ei kyllä varmaan kuule. Hyvä, kiitoksia ja tsemppiä. Sieltä se lähtee. Tsemppiä kauteen. Kiitos.